Ready to respond in 3, 2, 1. Okei. Mikä ihme se äskeinen paikka oikein oli? Ai joo, Frostbite! Sinne takasi! Frostbite, Frostbite, Frostbite. Mistä kaikki lumi on? Desukonkin on mennyt ohi. Mut mä voin vielä just ehkä drakoni! Anteeksi hiiret! Minne teidän noi prätkät on jäänyt? No jäi huoltoon tonne Santulle Chicagoon, että okay. Ne pitää siellä jöötiä, kun me ei olla ihan huoltoon. Okei, okay. Pitääkö se paikkansa? Kyllä pitää. Okei, okay, selvä. Noni, jatkakaa. With science, of course! And I finally unleash the wrath of Spoon Man! Spoon Man? Yeah, what does he do? He throws spoons at people, and he is a knight tip like a giant spoon with a smiley face on it! That's evil! Yes! The world will be mine! Just you wait, Mega Man! Just you wait! Oh, kattokaa nyt tota... The shape of your head is unacceptable! What did you say? It's unacceptable! You're unacceptable! Dungeon! 10 years! No trials! Go with me! Dungeon! No! This way! Hey! Okei, mä löysin tällaisen hebon täältä ja hän sanoi, että mun pitää nyt ottaa videokuvaa tästä, kun hän antaa mulle jotain. Fuck man! No niin. On jotain täällä, joka kuuluu sinulle. Onko se Pepsi Munks? Ei. No, mitä se on? Onko se sun kokis yhä lippuun? Ei, se kestä hetki, mä löydän sen täältä. No voi olla. Se on tuossa. Ei, mikä se on? Mikä se on? Oh god! Jisaja! Opettaja, onks se niinku huono kuva siitä liikennemerkkiä? Eiks se oo kielletty ajosulta tai jotain? Onks se iso tikkasi? En mä tiedä. Pois nuolasta. Hyi helvetti. Ihan paska liikennemerkki, olkoon siinä. Saanko tähän väliin kysyä, että miltä tuntuu meidän animehomojen kanssa olla täällä? Animehomojen kanssa on aina yhtä mukavaa. Kyllä. Aina. Excuse me, do you have any puzzles? Have you found any puzzles in this con? Luckily not. I think I have seen many, but they are hidden, so okay. You'll have to find them. Okay. But you can't leave any puzzle unsolved like a true gentleman. Yeah, but this time I'm leaving them to everyone else here. Ah, you're trying to educate everyone? Yes. Ah, that's a great plan. Django! Django! Onko sä hypnotisoinut ihmisiä täällä? En ole, mutta... No,
Voit yrittää. Kolme, kaksi, yksi, Django salata. Kolme, kaksi, yksi, Django! Sehän meni hyvin. Jie, onko se saanut tänään tarpeeksi pihviä? En oo itse asiassa vielä niinku. No niin. Voi luoja kuule. Ja nyt mun pitää mennä seuraavaksi deittiinkin vielä isken naisiin. Niin. Aha, no niin. Kuulosti. Sä oot niinku päähahmoja nyt valinnut sua seuralaisekseen. Joo, ei, niin. Siis, mä en sano, että mä oon liian poikamainen. Niin. Ja sitten tytöt sanat. Okei. Okay. No kaikkia kannattaa kokeilla. Joo. Kyllä. Ei tiiä sitä kokeile, mutta pihvi pysyy aina. Mm. Mä löysin taas tällaisen tyypin ja se sanoi, että sinulla on lisää kamaa mulle. Mitä sulla on? Käytiin kirpputorilla. Se ei oikeesti ole sen hintainen, mitä siinä lukee. Oi vittu! Mahtavaa. Ratchet! Minne Clank on jäänyt? Avaruudessa. Se on avaruudessa? Miksi? Jätitkö sen sinne? Tämä koe ajoi nyt alusta ja se polaroituu tänne näin. Okei. Se jäi sinne sit ja mä nyt yritän löytää jotain, että mistä mä löydän jotain yhteyden siihen, että se tulee korjaamaan tuon alusta. Okei. Uskon, että se... Toivon, että löydät tämän asian. Ei saatana! Ihan onks siihenkin täällä? Eiks Drakoni ole ihana? Sä et oo mä! Ja mä en oo mä, Riku! Drakoni on pelastettu. Piimo! Mitä? Saanko mun pelata sun jotain peliä? Ei. Miksi ei mitään tapahdu? En mä tiedä. It's not plugged in. Oh. Videopeli sisällä. Oh. There's nothing in my quad. Oh. No hyvä. Sinne ei kaksi vaihtoehtoa. Sä myönnyt tai sit sä kuolet. Mihin mun pitää myöntyä? Kassa nyt vai? Tuletko miehikseni? On mun hienompikin sormus, jos mä haluun. Ootas. Siis mahtuuks tää sun... Väärä sormi. Mä tiedän. No jos se mahtuu mun äidinkin sormeen, niin kuin se sunkin sormeen mahtuu. Mä oon pahoillani nyt, mut mun sydän sykkii toiselle ihmiselle. Olen pahoillani myös.